Mari Perkiömäen autosta ei mennyt kuin tuossa alkurytistelyssä raidetangon pää vääräksi ja se on vaihdettu uusi auto kunnossa, joten ei nyt ihan kaikki hajoa. No hyvä, että saadaan sitten muutama auto mukaan. Nyt olisi sitten asiaa Patrik Lindströmille, eli Patrik Lindström, jos olet täällä jossain läsnä, niin tulepa käymään täällä Tornissa. Ensimmäinen kierros täynnä Harri Uitto, Janne Järvelä, Juho Uusihonko, 3.9.0 aikaa. Ja Mika Vaaranmaa siitä ottaa sitten ykköspaikan. Mika Vaaranmaa Jani Kokon välillä siis 1 piste eroa SM-pisteissä ennen tätä finaalikilpailua. Jani Kokolla 85 pistettä, Mika Vaaranmaalla 84. Ja nyt menee se vähän leveäksi, kyllä Mika Vaaranmaallakin, mutta Ville Mikkola lähtee Mika Vaaranmaan takatuonnissa perässä ja lähtee sitten sitä kautta laittamaan ohitustakin. Ei kuitenkaan pääse Mika Vaaranmaan ja näin ohittaa sitten Ville Mikkola. Ville Mikkola tällä sisälenkillä Mika Vaaranmaa tulee varsinaista rataa, Mika Vaaranmaa ottamaan tuosta ykköspaikan, niin kyllä taitaa kuitenkin Ville Mikkola tässä lähtövoiton ottaa ja ottaakin 2.40. Ja kyllä lähtee taas yhtenä rintamana tämä joukko liikkeelle. Mahdotaanko sinne sitten Kaiteiden väliin, kun ollaan ensimmäisessä mutkassa. Silpo Viitanen ottaa ykköspaikan Jani Järvenpää. Toisena sitten Martti Simonen, Teemu Pätsi ja Ari Perkiömäki jätetään kylmästi tuossa 5. lähtöviivalla. Ohi ja samasta autosta yrittää Martti Tanku Simonen, mutta ei pääse Silvo Viitasesta ohi. Näin Jani Järvenpää ykköseksi ja Silvo Viitanen lähtee saman tien sisälenkille. Matti Siposella menee erittäin yhdessä, mutta kuitenkin pitämään tuon kakkospaikassa tekoista, että sieltä kaivaa lisää vauhtia. Nyt on kyllä Silvon autosta voima aika lailla loppu, kun tota väkeä ei 500 hevosvoimalla pääse ylös, mutta kyllä se sieltä tulee. Tarvitaan. Ja nyt on sitten Matti Sivosella Jani Järvenpää painaa kyllä nyt kovaa erittäin hyvällä linjalla ja hyvällä vauhdilla. Näin Jani Järvenpää vetää itselleen hyvää finaalipaikkaa. Viimeistä kierrosta urheasti vetämään. Ja Patrik Perkiömäki
taistelussa tästä kakkospaikasta. Perkiämäki haastaa vielä viimeisessä mutkassa se kaatteeseen. Pystyykö sitten kiihdyttämään kakkoseksi? Ei ihan pysty näin Teemu päin. Riku Sepän kanssa tasatahtia lähtee Andromaasta, mutta kyllä sitten Andro on se mies, joka tuosta erottuu. Andromaasta siis tämän ajan kärjessä. Riku Sepän toinen ja Mekanen vastaan. Ja Antti Ykkönen samasta ovesta erittäin tiukkaa taistelua ja näin kyllä siinä Janne Kanadasta tiedetään. Kentässäläinen rengas meni saman tien. Antti Ykkönen 2,5 sekuntia jää tuolla ensimmäisellä kierroksella Andro päätällä. Janne Kanava jälleen haastaa Antti Ykkönen tuolla. Ja nyt Janne Kanava sisälenkille ja ottaa tuolla viimeisellä kierroksella varmasti vauhtia sen